Moi, tervetuloa mun vlogin toiseen videoon. Tässä videossa me mennään salille. Moni halusi toisen vlogin nopeasti, koska se sai yli 80 katsomiskertaa ja kaverit jo tälleen sanoi, että milloin toinen video tulee ja tälleen, niin tällä mä ajattelin tehdä tällaisen salilla käymiskerran ja mulla on tänään myös selkäpäivää. Joo. Ja tänään mulla oli tää ruotsin sanakoe, joka en mä tiedä, ihan hyvin kai meni. Mut sen jälkeen oli heti hypäri. Onneksi siinä tuli, koska mulla oli sen jälkeen suolaa tai enkusanakoe. Joten opettaja oli jotain, en mä tiedä, puoli tuntia myöhässä, kun sulla oli, että meillä on aluksi ruokailu. Niin, meillä oli sen takia vain 45 minuuttia tuntia. Ja sillä rehellisesti eka vartti me oltiin tunnilla, sit me oltiin ruokailuun, sit tultiin takas, me tehtiin sanakoe. Ja sit, joo, se oli siinä se tunti. Sit sen jälkeen oli fysiikkaa. Fysiikan tunti oli aika chilli, jos opettaja teki kaikkea siellä, näytti ja laskettiin pari laskua. Mut tänään oli rehellisesti aika lyhyt päivä, ei mitään kauheasti. Mut joo, sellainen päivä oli tänään koulussa. Ja. Kyllä mä en hiffaa sitä talvea, täällä on rehellisesti ihan kauhea kylmä. Mä en pysty olemaan täällä kylmä silleen, tän takia mä vihaan talvea. Mut joo, tänään mennään salille ja selkäpäivään. Ja siis nyt ollaan salilla perillä. Ja nyt mennään treenaan. Siis täällä on niin kylmää, korvat on ihan kauhean punaisia. Treeniin. Toivottavasti piditte videosta. Muistakaa tykätä tässä videossa, että katsotaan kanavaa ja kommentoikaa, että mitä te haluatte tulevaisuuden videoissa. Ja nähdään seuraavassa videossa.